Hyvin toteutetulla kirjanpidolla saa tietoa päätöksenteon tueksi. Se on myös välttämätöntä uusia investointeja suunnitellessa ja rahoittajien kanssa neuvotellessa. Ja kun otat raporteista ja laskelmista kaiken irti, voit hyödyntää kirjanpitäjäsi tekemään työtä monella tavalla yrityksesi johtamisessa. Nyt puhutaan siis talouden rutiineista, talouden tunnusluvuista ja raporttien hyödyntämisestä yhdessä Intoseinäjoen talousjohtajan Mikko Patanan kanssa. Tämä video on toteutettu osana Eeruran Resilience-hanketta, jota rahoittaa Interreg Baltic Sea Region. Kiva Mikko, kun saatiin sut tänne. Joo, ihan mukava tulla kerrankin tänne niin kuin tuotantolaitoksen puolelle. Et yleensä mä oon tuolla pieleskelen varjoissa, mutta nyt tullaan täällä ihan framilla suorastaan. Joo. Yrityksen taloudessa tulee ihan ensimmäisenä mieleen kirjanpito. Miksi kirjanpito tehdään? No joo, kyllä mä usein itsekin mietin että kun aivan pääpunaisena tulee tehtyä, että onko tässä mitään järkeä, mutta tosiasiassa kirjanpitoa ohjaa useat eri lait ja säädökset, ja se on pakollinen osa jokaisen yrittäjän toimintaa, oli sitten kyseessä toiminimiyrittäjä tai osakeyhtiö. Mutta sen lisäksi, että täytetään lakisääteiset velvoitteet, niin kirjanpidon tehtävä on myös tuottaa yritykselle tietoa päätöksenteon tueksi. Joo. Toiminimiyrittäjälle ja osakeyhtiölle se kirjanpito eroaa aika lailla. Voisitko muutaman pointin siitä sanoa, mihin nyt ainakin kiinnittää huomiota? No joo. Joo. Toiminimiyrittäjä ja osakeyhtiöllä on useita eroja. Ehkä voi pelkistetysti sanoa, että toiminimiyrittäjän vaatimukset on huomattavasti pienemmät kuin sitten osakeyhtiön. Että toiminimiyrittäjän kirjanpidossa puhutaan usein yhdenkertaista kirjanpidosta, kun sitten taas osakeyhtiö tekee kahdenkertaista kirjanpitoa, jossa sitten on enemmän sitten sääntelyä, minkälaista se pitää olla. Toki on myös paljon verotuksellisia eroja toiminimiyrittäjän yrityksen tulos verotetaan henkilökohtaisen verotuksen kautta, kun sitten taas osakeyhtiössä ja varat ja velät ja tulos käsitellään sitten siellä yhtiössä. Tässä nyt ehkä keskeisimpiä eroja, mitä tuli mieleen. Mutta totta kai, no joo, se täytyy lisätä, että myös niin kuin vastuut, mitä oma pääoma ja vastuut sitten, mitä liittyy toiminimiyrittäjään, niin tämä on ehkä se sitten se toinen kääntöpuoli, että toiminimiyrittäjän helppous toisaalta viehättää, mutta sitten siinä hän kantaa vastuun yrityksen varoista ja veloista sitten niin kuin henkilökohtaisesti, kun taas osakeyhtiössä ne katetaan sieltä osakeyhtiön kautta. Eli nyt sitten osakeyhtiö yrittää ole antanut henkilökohtaisia takauksia oman yhtiönsä lainoille, mutta pääsääntöisesti tässä on se niin kuin suurin ero. Okay. Voisiko tuosta vetää yhteyttä aika nopeasti, jos yritys kasvaa, niin kannattaa jo yhtiöittämistä ruveta miettimään? No joo, oikeastaan näin. Ja varsinkin heti sitten, jos tosiaan tulee investointia isompia tai harkitsee palkkaamista tai jotain muuta, niin silloin kyllä kannattaa pohtia jo heti aika pienkin osakeyhtiö, varsinkin alkuvaiheessa, jos se on se suunta, mihin on menossa. Okei. Okay. Joo. No se vuosittainen tilinpäätöskin on lakisääteinen osa yrityksen toimintaa. Mihin siinä tilinpäätöksessä kannattaa yrittäjän kiinnittää huomiota? No, riippuu nyt, että luetaanko tilinpäätöstä vai laaditaanko tilinpäätöstä, mutta että yrityksen kokoluokka määrittelee olennaisesti sen, että mitä vaatimuksia sillä tilinpäätöksellä on. Että lähtökohtaisesti mitä isompi yritys, niin sitä tiukemmat vaatimukset sille tilinpäätökselle on, että minimivaatimuksena on tuloslaskelmat, asialiitetiedot, mutta sitten isommilla yrityksillä siihen voi tulla rahoituslaskelmaa mukaan ja toimintakertomustakin. Mm. Eli tämä on niin kuin varmasti se isoin vaade, mitä siihen liittyy. Joo. No tuloslaskelmahan kertoo sen, mistä raha on tilikauden aikana tullut ja mihin sitä on mennyt, mutta mikä sitten on tase ja miten sitä pitäisi tutkailla? No joo, no nyt kun sanoit, että on tuloslaskelmaa ja rahaa, niin siinäkin ehkä on hyvä erottaa se, että niin kuin raha ei välttämättä näy tuloslaskelmalla ihan niin suoraan, että monesti niin kuin varsinkin loppuvuonna laskutetut tuotteet ja palvelut ei muodostu rahaksi vielä sen tilikauden aikana, vaan sitten saattaa maksua ja muut vaikuttaa siihen. Mutta joo, niin no tase sitten
taseella eritellään yrityksen varat ja velat ja se niin kuin kuvaa sitä yrityksen taloudellista asemaa. Mm-hmm. Siinä ehkä se niin kuin pääero. Taseen, jos tasetta lähdetään tarkastelemaan, niin tietysti sitten siellä on hyvä kiinnittää huomiota siihen oman pääoman vahvuuteen ja vieraan pääoman suhteeseen. Ja oma pääoma tarkoittaa ja vieras pääoma tarkoittaa. Mitä? Vieras pääoma on no, esimerkiksi pankkilainaa tai muuta ulkopuolista rahoitusta ja oma pääoma on sitten sinne yrityksen alkuvaiheessa sijoitettua rahaa tai sitten tilikauden tuloksesta sinne kertyneitä voittovaroja. Joo, okei. Okay. Joo, mutta sehän on tällainen kaksipuolinen, niin mikä niiden vastattavaa ja vastaavaa puolen niin kuin merkitys on? Joo, no siinä voisi oikeastaan käyttää jotain esimerkkiä. Esimerkiksi jos me hankitaan vaikka linja-auto, joka maksaa nyt, mitähän ne maksaa? En tiedä, mutta sanotaan, että ne maksaa 100 000 euroa. Niin silloin meillä on siellä taseen vastaavaa puolella on se linja-auto 100 000 euroa. Ja sitten siellä vastattavaa puolella me nähdään, että mikä osuus siitä 100 000 on rahoitettu omalla rahalla ja mikä vieraan pääoman rahalla. Että se on ehkä hyvä niin kuin hahmottaa, että se linja-auto pitää ikään kuin löytyä sieltä taseen molemmilta puolilta. Joo. Nämä niin kuin karvalakkin esimerkkinä. Eli jos siihen on otettu 50 000 euroa rahaa, niin sitten se näkyy siellä veloissa se 50 000 ja ylempänä sitten näkyy se oman pääoman osuuden rahoitus siitä. Okay. No mitä se tarkoittaa, kun sanotaan, että yrityksellä on vahva tase? No silloin tätä voi tietysti on erilaisia tunnuslukujakin, joilla sitten ihan virallisesti yritetään kertoa, että milloin se tase on vahva, mutta vahva tase on aina kuin arkikielellä silloin, kun niin kuin vieraan pääoman suhde ei ole liian suuri, eli yritys ei ole liian velkainen. Se on niin kuin käytännössä se niin kuin vahvan taseen ehkä niin kuin keskeisin tunnusmerkki. Okei, okay. Joo. Tilinpäätös kerran vuodessa, ehkä välintilinpäätös jossain tilikauden puolivälissä. Riittääkö se vai voisiko niitä kirjanpidon tietoja hyödyntää vielä enemmänkin yrityksen johtamisessa? No joo, sanoinkin tuossa aikaisemmin, että lakisääteisten velvoitteiden täyttämisen lisäksi niin kirjanpidon tärkein tehtävä on tuottaa tietoa päätöksenteon tueksi. Ja silloin ehkä puhutaankin vähän tämmöistä sisäisestä laskennasta, että pienenkin yrityksen kannattaa rakentaa sinne kirjanpitoon semmoisia kustannuspaikkoja, kohteita tai tuoteseurantoja, joilla pystytään sitten näkemään tiettyjen tuotteiden kannattavuudet ja tiettyjen kokonaisuuksien kannattavuus. Että tämä on niin kuin, kannustan kyllä pieniäkin yrityksiä jo luomaan rakenteita sinne kirjanpitoon, jolla sitten nähdään suoraan sitten se tiettyjen, nähdään mitkä tuotteet tai niin kuin palvelukokonaisuudet, joita myydään kannattaa ja mitkä ei. Että sisäisen laskennan rooli, kun puhutaan yrityksestä, isoistakin yrityksestä, niin se on niin kuin merkittävin sen laivan ohjaamiseksi ja sen tuottama tieto. Eli kannattaa panostaa siihen joko tilitoimiston kanssa tehtävä kirjanpito, siellä pystyy heidän järjestelmissään luoda kohteita ja tarkenteita. Tai sitten jos kirjanpitoa toteuttaa itse tai on oma kirjanpitäjä yrityksen koosta riippuen, niin siihen kannattaa panostaa. Joo. Tuohon tilitoimistoyhteistyöhön liittyen me tehtiinkin toinen video niin tilitoimistoyrittäjän kanssa. Joo. Joo, tilitoimistojen sen verran tausta itselläkin tilitoimistojen kanssa asioimisesta, että heillä on käytössä niin nykyään monipuoliset järjestelmät kaikilla tilitoimistoilla käytännössä, että sinne on myös helppo rakentaa kyllä erilaisia seurantamalleja, eikä se vie juuri sen enempää aikaa kuin sen laskun kirjaaminen sinne myynti- tai kulutilille. Joo. Miten sä vielä vähän summaisit? Mistä nyt suosittelisit yrittäjä lähtemään liikkeelle, jos haluaa pikkusen talousasioita petrata paremmalle tolalle tässä? No, jos puhutaan niin kuin aloittavasta yrittäjästä, niin silloin nimenomaan paino siinä suunnittelussa, että miten se raha tulee sinne yritykseen,
varsinkin se alkuvaiheen startti, että ei käy niin, että se homma loppuu ennen kuin se kunnolla alkaakaan. Että niin kuin realistiset laskelmat siihen, että miten tässä päästään vauhtiin. Ja sitten taas, jos puhutaan jo vähän vakiintuneemmasta ja ehkä vähän suuremmasta yrityksestä, niin nimenomaan panostaisin siihen, totta kai myös kassahallintaan siellä, mutta myös niihin niin kuin talouden raportointi järjestelmiin, mutta siihen, miten se ei välttämättä vaadi edes sen kummoisempia järjestelmiä, mutta siihen, miten se raportointi tehdään siellä yhtiössä. Et silloin se yritys saa sitä tarvittavaa tietoa sen päätöksenteon tueksi. Ne on niin kuin ehkä semmoiset niin kuin mitä kautta itse lähtisi rakentamaan. Ja varovaisuutta, jos lähtee yritys liikkeelle, niin realistiset varovaiset tavoitteet kuitenkin myös, vaikka aina pitää korkealle tavoitellakin myös, mutta siinä alkuvaiheessa realismia sen kanssa, että saa sen niin kuin selviä maksusta ja saa sen yrityksen pyörimään. Jes, hyvin summattu. Kiitos. Joo, kiitoksia.